Okei, YouTube, tässä meitä pelaajana ja tähän me jäätin viimeksi. Ja mä en viimeksi huomannut tota. Toita pitäis pyöritellä, niin sitten niinku lähtee virta tulee. Kun vittu mä oon tyhmä. Ei niinku mitään järkeä taas, mutta kun... Se on oikeesti niinku, se on niin päivänselvä, että luulis, että toi vehjä lähtee vörkkiin sitä, kun sä voi niinku laitat noin oikeilla paikoilla. Siinä minne ne kuuluukin, totta kai. Tai siis niin, mä ainakin olisin ajatellut. Jaha, ja sieltä tullaan. Hui saatana! Älä tuu lähemmänä. Oi vittu! Aivan. Kokeillaan tätä saatanan niiden vielä. Nice! Se ei kuollu! Perkele! I'm okay now! Okei, okay, toi on päällä. Oho. Okei, mut tosiaan jatketaan vähän Dead Spössöö. Mä en tota... Mulla ei mitään muutakaan tekemistä, niin mä ajattelin nyt nauhoitella tätä sitten taas niin paljon, kun mä nyt kerkeen. Hyi saatana! Mis nyt? Mitäs mun sen hissiin mennä? Mä tiiä, vissiin. Jaa! Jala pois, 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 pois! Vittu millä vauhdilla! Et sä vittu voi taistelemaan jalkoja tai mitään. Jeh. Ähä. Mikä toi on? Jalka. Pistetään toi. Homo. Et ainakaan kömmi enää ylös. Vai pitäis mun nyt mennä sinne the control panel? Mitä, missä on? Hey, we have power. Mikä missä? Missä? Oi, saatana. Me helvetti. Mun elämästä. Okei, mennäs nyt. Nenää kutittaa. In progress. Pitääks mun mennä? Pitää. Eiks niin? Jos mä niin... Well, thank you. Onneksi minulla on tässä kahvia. Tänään tuli vanha työkaveri käymään Nakaja, joka on tuttu parista Slender-videosta. Hän tuli käymään ja kellotti mun prosessoria. Tähän oli ennen 3.4 ja nyt tää on 4.2. Fucking gigahertzia. Joten taas pyörii vähän paremmin. Eli. Eiks toi oo se kakkosesta? Vittu mikä peris. Captain. Is this him? That's him. Isaac Clark. Great to meet you. Austin Buckle. Marker Ops. This here is Jennifer Santos, our little lady with a big brain. If it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. I know, I'm sorry, but I have so much to tell you. Onkohan ei, kun sillä Ellillä lähti, sehän meni silmään. Oliko se Elli tai joku tämmöinen? Not yet, Isaac. Tumikka tissit. We need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls.
The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says. Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckle, you get Santos. Let's go. Oh. Go on, take care of the crew. They need you more than I do. Tuu mikään muija, voi morjes. Toi saisi niinku paijosta ihan koska vaan haluais. Tää vittu saisi haluamattakaan. And let's read the text. A personal journal. Okei. Asiat ovat vähän päin kullia tällä hetkellä, mutta minkäs teet? Kaikki kerätään. Eikö muka mitään mahu muka? Mikä toi jo? Plasmakore. Mulla on niinku ammuk sitä kaikki täynnä, millä vitun järjellä? Mulla on hipaa täällä jo vitusti. Tää jakaa hipaakin tää, oho, ihan vitusti. Mä pystyn tekemään scrappimetallia näistä mun ammuksista, ainakin 4. Eikä takaisin hissillä. Mä en tiedä, seivasko tää nää mun tuunaukset, mitä mä silloin tähän teen. A plasmakore. No. Hetkona, mikäs tää on? Okei, mulla on pankki täynnä noita pikkumedikkejä. Nothing. Okei. Okay. Pystyks mä niinku nyt tekee mitään? En kai. En mä tiedä, mitä. Mä oon ihan hyvä näin. En mä oo ylimäärisiä ammuksia kai jaksa, mutta otetaan se mitä saa. Okei, mä saan ne kaikki siis, no niin. Paljon mulla vittu on ammuksia oikein. Ihan saatanasti. Ei pitäis kyllä loppua kesken. Let's leave this place. Isaac, I'm sorry about that. There's so much going on, I... So Gorton, huh? I mean, that was quick. The world is ending, and all you can think about is us? Damn right. I never gave up on you. Oh no, you gave up on the world. I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already? Isaac, this is do or die. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. Perfect. Now what? Oh shit. Well? Tää on huijaamista. Oh fuck, mitä mun pitää tehdä? No toi lonkero on vittu eessä, mitä helvettiä? Pitäis mun tästä mennä? Ei. Okei. Okay. Mä oon ihan varma, että näin pitää tehdä. Juurikin näin. Aa! Hyvä! Let's go, bitches! No! Oh shit!
Pistetään valot täysillä, annetaan öllille kyytiä. Hyi saatana! Flop! Ja ohi. Oh shit! Run, Isaac! Run! Hyi saatana mä säikän. Pitää varmaan antaa tolle kyytiä. Ai saatana, just on takia. Laita se sinne! Laita se sinne! Kiitos! Ei kukaan mua saa hengiltä. No, mitä? Mitä mun pitää painaa eetä? Kuole vitun lutka. Pataa! Nopeesti! Vauhtia, Isaacki! Yes. Mitäs mun mennä tänne? Oi saatana! Ah! Kuole vitu huora! Noin. Ahahaha! Oh, morjes vittu, mä en jää tänkaan tappeleen. Hajo vittu sinne, sä et tänne alas kumminkaan pääse. Jaa, vittu, joko on lisää täälläkin. Jaha. Tuohan imee mua. Saatana. Oi vittu! Uhuhu! Vittu oli lähellä, perkele! Isaac Carver. All secure here. How the others still live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting. Okei. Tilanne on rauhoittu. Nyt nää ovekin saa tällään normaalisti taas auki, ettei tarvitse käyttää sitä saatana hilavitkutinta. Jaha! Tu tänne vaan. Flöts! Ilman jalkoja sä oot mies hyödytön. Tää nyt sen mies on, sä oot friikki. The freak! Okei. Okay. It's locked. Oh shit, mitä mun pitää tehdä? Siis... Mitä helvettiä tässä pitää tehdä? Okei. Siis pitääks noin aktivoida noin hässäkät vai mitä vittua? Vittu tää on outo. Ei niinku, siis ei kerrota mitään. Okei. Okay. Vittu tää on outo systeemi. Tää hiiri niinku, tää hiiri, hiirellä liikuttaminen toimii niinku paremmin, mutta sitten niinku toi näppiksellä liikuttaminen. Sieltäkin toi sit köntisti. Kyllähän näitä ammuksia tosiaan hyvin meni. No nyt vissiin saatiin se yksi klippi käytettyä. Ai ai.
Lisää verta ja paskaa. Poron pää, vai mikä vittu se on? Hirveän pää, niinku se baari. Sitä saa irti. Jaa. Hyi saatan, ootko sä nähny sitä mua? The Admiral was obsessed with making a key. A key for what? The matchmaker. Hey, a key to what? Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers. Oh my god. She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra. Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The marker homeworld. You have got to be shitting me. Fucker homeworld. All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there. Clark, shake it off. Let's go. Clark! Ja nyt se mun kaveri vaan katosi johonkin ja nyt mä oon taas yksin. Niinku mitä vittua. Okei. Okay. No vittu, joku muukin kuulis siis ton. Turn it off. Damn it, Marjorie. I'm risking a lot of brave men and women down in that ice cube. Soldiers that could be fighting the war back home. Now, can somebody tell me, for the love of God, what the hell we're looking for? We are looking for hope, General. Oh, good God in heaven. Support for the war and our ability to fight it are dwindling. We are out of... Keskitytään tähän puheeseen, näkö. We are out of public approval and we are out of time. Just answer my question. What are we looking for? Markers. You must be joking. No, General. I'm not. I will be sending Dr. Serrano to your quarters to give you a full briefing. You must be out of your goddamn mind. General, you are dismissed. Yo. Okei. Okay. Demoniaa kaikkea paskaa. Hei, siellä vilkkuu joku. Pium, pium, pium. Sorry. Let's go again. Rev off before. Crack down a scrap transport shuttle and control the cruiser. If we can get it spaceworthy again, we can use it to reach the planet's surface. No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here. Damn it, Robert. If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to. Either way, it looks like the shuttle's our only shot. It don't stay me. In the biggest ship of the fleet, the Terra Nova. It's a long walk. Well, they must have had some way to travel between ships. If there's a way, we'll find it. Yeah. Mitä? Jälkä takaisinpäin. Kohta tulee, ihan just tulee joku nyt. Ihme. Aina tällaista ovikohtaa tulee. Admiral Graves asked me to prepare this information for you. When the black marker was exhumed on the Earth in 2214, it defied our understanding of science. It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource-strapped times. There was an effort to replicate the marker, hoping to understand its technology, thereby acquiring limitless energy for ourselves. Imagine our surprise when we learned they are not sources of energy, but receivers of it. Via carrier wave from somewhere deep in space,
Triangulating this marker signal revealed a previously undetected planet, now known as Tau Volantis. We hope to find the source of this signal and finally harness the energy for ourselves. And if this works, it could mean a better future for all of us. General, thank you for your time. Good afternoon, General. Admiral Graves asked me to prepare this information for you. Telkkarissa lukee lies. Valheita. What? Jaha! Kuoliks se jo? Oi saatana! Nyt säikänin ekaa kertaa! Oi saatana! Tollanen törvelyt pitäisikö tulla? Lock and load, bitches. Okei, mihin suuntaan? Okei. Hello. Isaac, there you are. Where is everyone? Finding a way off this wreck. Let's tell them what we found. Of course. We found a little maintenance craft. A skip. It doesn't go very far or very fast, but it will take you to the outermost ships. Here, I'm sending you the coordinates. Now, let's get the shuttle so we can head home already. Robert, we are not going home. Hey. We'll get the shuttle first and decide what to do with it. I'm heading out to take a look at this skip. Eikö meillä kysyä tuolta naiselta, että miten noin kireisiin housuihin edes pääsee? Jaa joo, juu. Tiedossa on. Mut miten toi on skipannut noin kaikki vitun möllit? Miten se on mahdollista? Siis niinku, mitä se on juossu kaikkien örkkien ohi? Witness suit. First contact suitti, witness suitti. Siis mitä ero? Mikä mulla on niinku käytössä? Lightweight space suit. Okei, mulla on vissiin toi. Unique. Tää näyttää coolilta. Otetaan coolin näköinen suitti kehiin. Tää on jotenkin niin siisti vaan näköistä, kun tää niinku härveli vaihtaa sulle vaatteet. Joo, nyt mä itse on tuonne graffittiäijä. Tuonne karvareuhka huppukin vielä, niin ai että. Jotti. Mut mä haluan. No nyt on armoria vähän enemmän. Eikä mennä älä nyt taas pärjää tähän hyvin. Tää on ihan siistin näköinen asu. Isaac, Thorne here. Are you contacting me on a private channel? Because I need to know if you're on my side. We're taking sides now? I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this. If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this. Look, we both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. Oh, I get it. You think you and her. Yeah, we'll forget it.
It's over. Alright? Okei, ja nyt nää niinku rupee tappeleen naisesta. Tai siis tää Isaac ei, mut toi vitun pelle luulee niin. No sepä on kiva. Miva. Mäfä. Silloin kun mä tosiaan aloitin, niinku nyt nauhoittaa. Mitä mun pitää tehdä? Oh shit. Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message. It sounds encrypted. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important. If I get a chance, I'll check into it. Mitä mun pitää niinku tehdä? Isaac out. No, liikus nyt. Mitä mun pitää tehdä? Okei, saaks sitä niinku happea, mitä? Mitä tolle pitää tehdä? Mulla on mitään käynyt, explorata vaan. Siis mulla on mitään käynyt, mitä tälle pitää tehdä. Explorer Grill. Siis mitä vittua se niinku meinaa? Mitä toi tarkoittaa? Mulla ei mitään tietoa. Miten mä voin käyttää sitä mun B-näppäintä? Ota se tähtään pois. Joo. Okei. Okay. Ei ku häh. Mitä vittua mun pitää tehdä? Mulla ei oo niinku mitään käryä. Siis mitä vittua tällä pitää tehdä? Luulisin tässä näin nyt pitäis tehdä jotain. Noniin, rämpyttää eetä, justiinsa. Noniin. Sitten. Mikäli tämä nyt oli oikea paikka, mihin pitää mennä. Toivottavasti. Voi vittu, mun kännykkä soi, perkele. Hetki. Okei. I'm inside the Terra Nova. Which way to the shuttle? Santos, you found the impound records. What did they say? Only that the shuttle was decommissioned. They were going to pop it out. Great, so basically nobody knows? Yeah, there must be more detailed shipping records somewhere. I'll take a look around the ship. No niin, nyt tultiin siis oikeaan paikkaan. Ei muuta kuin let's mennä. Black Cloud. Tosiaan 10% oli tätäkin pelattua. Joten, not bad. Not bad at all. Sitä tässä vielä vähän aikaa jyynä. Semmonen 20 minuuttia voisi olla aika kohtalokas. No vittu pissi. Aa. Okei, eli mennään kakoseen. Tuikataan kakkoseen, kuulkaas. Joo, on parikymmentä minsaa vielä, kun tätä tässä nyt vaikka hyynäilis, niin olisi ihan jees. Tää no katsoa vähän fiiliksen mukaan, mitä tässä tulee tapahtuu.
10% mä olin pelannut tätä, mitä mä olin vähän päällä tunnin. Niin, no, ei paha. Tää on niinku vissiin about tunti per 10% hyvinkin pitkälti. Sanotaan näin. Kauhea nälkä. Warning. Power reserves are on standby. Cargo functions are offline. Täällä vaan soi rokki. Ship recorder on. All hands stand by for deceleration. Okay, Edwards, on your mark. Roger that, Val. You will address our commander while we're on the bridge. You got it, darling. Retro thrusters engaged. Boom! Easy now. The love boat has arrived. I'd like to thank y'all for flying the Terra Nova. Welcome to the ass end of the universe. Okay, everyone, time to shake the lead out. Sikowski, hail Admiral Gray. Kettle, report to cradle off. Your show now. Let's deploy the ship. Recording off. Okay. Jaha. Yksi rate on fire. Täällä on tapahtunut. Jengi on homehtunut niinku penkeillään. Okei, siis hiirellä se lyö. Okei, vittu en mä muistanutkaan. Siinä yhdessä kohtaa videossa mä valitin, että hei, se olisi ihan pirun siisti, jos pystyis lyömään. Mutta ihan tässä pystyykö. Okei, mun pitäis mennä. Miten mä nyt pääsen sinne? Kun ei näillä pysty tekemään mitään, ei ihan. Ei. Ei. Aa, okei, tässä oli tällainen. Ei mä koodaillaan taas, eikä pyöritä. Ehkä väsyttää. Aa, voi vittu. Okei. Miten vitulla tää nyt niinku toimii? Mikä tässä on niinku se kohta? Okei. Okay. Ah, mitä vittu tapahtuu? Miksi tää lopetti? Näin. Isaac here. It looks like our shuttle's in the aft section of the ship. I'm updating our locators now. Okay, just tell me it'll get us to the nearest shipping lane. If we can get it spaceworthy again. Judging from the diagnostic, it's a real piece of shit. We can get it to work, can't we? We're swimming in a sea of spare parts. I can get it to fly. Yeah, sure. We'll make this work. I don't. Tämä on mikki kuin päin persettä. Toivottavasti jäi. Kokeillaan tätä mörköä. Tää vaikuttaa niin tuhdilta tykiltä, ettei mitään järkeä. Sekä minun kimppuuni käy. Ei saatana hengissä selvi. Sitten on pow! Ton olisi tarkoitus varmaan säikäyttää, mutta vittu se ei onnistunut. Sääli. Voiko tätä pelata? Ei. Paskapeli. Tuon olisi pitänyt tosiaan varmaan säikäyttää, mutta vittu, ei, se ei onnistunut siinä. Sääli. Olisi sen kunnon huuto olisi ollut taas ihan mukava. Tää nää mun omat huulenikin taas liikkeellä. Hehehehe. Et
Terve. Haa. Astet ovelampi meitsi. Okei, okay, missä mun pitää mennä? Tonne. No mitäs täällä suunnassa? Lokki tuossa. Sitten täällä on örvelö. Keijastit itse itsesi. Mitä? Ja nyt tulee örvelöt, kun mä menen tänään alas. Sanoinko mä jotain? Kukaan ei mahda mitään muuta. Plasmahässäkällä. Pitää katsoa, onko täällä ylhäällä jemmas mitä. Haha, siellä oli heti laatikko. Ja. Ja siellä on laatikko. Kato, kaikkea löytyy. Pitää vain olla tämmönen vähän ahneempi lokki. Mikä vittu toi on? Se on robotti. An old scavenger bot. This will come in handy. What? Mikä toi on? Seuraaks toi mua? But we'll find prisons and return them to bench. Siis saaks mä nyt otettua tota? Ei. Mä nyt vähän tutkin tällään nopeasti. Ei tällä mitään. Nyt äkkiä mun botin perään, kun se kuolee. Tänään robotti voi kuolla, kun se tuhoutuu. Oh shit. Kiipee horo. Mitä? Oi saatana. Tosta tulee Pep. Tai selän takaa. Oi saatana. Vittu. Fuck! Vittu, no vaihdaan se! Mikä vittu sä nyt luulet? Äälälälälälä! Sä niin vittu kuolet, sä et täs tajua kuinka sä oot kuollut. Huhuhu. Paljon näitä tulee. Hyi saatana. Jaha. Se toi tulee lyömään. Hei, hidasta sä sä. Kuole nyt saatana. Huhhuh.
Close one. Time to read this shit. Okay. Nyt me saadaan virerateja. Mä saisin melkein tää. Ai saatana. No. Mitä toi niinku hyödyttää? Ei mene mitään tietoa. Ammusweeperi. Okei. Okay. Joo, fuck it. Ja varmaan odottaa, että mä saan nyt rojuu vähän enemmän. Tuispa nyt tässä save. Ei vieläkään. Pikku bolseja. Tulis nyt save jo. Come on. Kives mies. Varmaan seuraavan ison actionin päätyttyä tulee sitten save, voisin kuvitella. Perse! Vittu kuolet, et sä tajua. Kiitos. Kuka tai mikä tänään nyt vielä ääri? Kuka täällä huutella? Well, I don't know. Hui saatana. Mistä nää hakkujäpät on tänne tullut? Miksi näillä on hakkuja? Ihan kun, niin kuin siinä demos, kun mä testailin, niin oltiin siellä tässä lumimestassa. Siellä mä ymmärrän nää hakkutyypit. Mut niinku, että miksi niinku... Mitä vittu ne niinku täällä tekee? Ei mulla mitään ideaa, mitä mä sitten... to remove the obstruction. Guys, something's blocking the tram system. Fatal Lock should be nearby. You can see the tracks from there. Thanks, Buckle. I'll check it out. Hei, joko tuli se vitun save.
Mikä täällä on törisää? Kiitos. Yes, save! Oh, tossa toi kivespussi. No tuhotaan kives. Mitäköhän tää toimii? Kuoliksä? Mä haluun käyttää tätä! Okei, mutta hei, kivespussi kuoli. Tähän on taas hyvä lopettaa, joten let's nähdään taas ensi kerralla. Mitseli pelaajainen, kiitos, anteeksi, morjes.